Suomalaiset ikääntyvät kovalla vauhdilla. Moni haluaisi asua omassa kodissaan mahdollisimman pitkään. Esteeksi muodostuu useissa kerrostaloissa se, että niissä ei ole hissiä. Sitä kaipaavat myös perheet, joissa on pieniä lapsia. Helsingin Oulunkylässä oleva taloyhtiö päätti pitkän harkinnan jälkeen käynnistää hissiprojektin. Sitä ennen oli laitettu kuntoon niin putket, ilmanvaihto, ikkunat kuin kattokin. Ensimmäiset selvitykset on tehty jo vuonna 2001 ja silloin oli tilanne se, että 1/3 oli hissien puolesta ja 2/3 oli vastaan. Ja sitten asiaan palattiin sitten tuossa 2008 alussa oikeastaan, kun tuli osakkailta aloitetta, että miten se olisi hissi selvittäminen, ja sitten kyseltiin asukkailta ja sitten oli jo niin, että melkein 80% osakkaista niin oli hissin rakentamisen tai sen suunnittelun jatkamisen tai selvittämisen puolella. Päätöstä helpotti ja vauhditti monta seikkaa. Hissin rakentamiseen voi saada valtiolta ja kaupungilta tukea yhteensä 60%. Tässä kohteessa kaikki asunnot olivat samankokoisia ja yhtiön omistuksissa oli 3 huoneistoa. Selkeä enemmistö oli sitä mieltä, että myydään, jolloin se maksurasitus jää siinä aika alhaiseksi. Ja ihan enimmäiskustannuslaskelmien mukaan se on 3 000 € per huoneisto. Taloyhtiön kannattaa hissihankkeessa panostaa erityisesti suunnitteluun. Siihen kannattaa käyttää aikaa ja rahaa. Hyvien suunnitelmien avulla saadaan vertailukelpoiset tarjoukset ja samalla myöskin toteutusriskit pienenevät. Monestihan, jos on tämä tuotevalikoima jätetään avoimeksi, niin voidaan tarjota ihan kevyt hissiä tai ihan jotain muuta, mikä ei sovi välttämättä asiakkaalle. Ihan alussa jo tehtiin tarkemmin mittaukset, että tiedetään tarkalleen oikeat korot ja niin poispäin, että miten se kuilu asemoituu tuohon porrashuoneeseen, jotta saadaan se leikkauksen määrä sitten siitä. Ja mun mielestä se on äärimmäisen tärkeää huomioida, että ainakin vanhoissa kiinteistöissä. Etukäteen pelättiin kovasti sitä, että timanttileikkurilla leikataan portaita, että kuinka se haittaa sitä normaalia elämää, niin se oli semmoinen päivän parin meteli, että pölyä tietysti on tullut sen jälkeenkin ja kyllähän nämä väliaikaiset kaiteet ja kuilun rakentaminen, pystyttäminen on muun tilaavia, mutta mä luulen, että tässä ei montaa kuukautta mene, kun on aika tyytyväisiä asukkaita ja osakkaita ja alkuperäisiä vanhempia asukkaita saattaa jopa päästä ulos lenkille, kun eivät ole enää asunnossaan vankina. Että samassa hankkeessa niin uusitaan ulko-ovet, jotka on alkuperäiset ja niihin saadaan sitten sähköaukaisu ja sitten yhdessä portaassa on sillä tavalla, että on pari askelmaa, niin tulee luiska. Että tosiaan tilanne ei ole se, että hissi toimii, mutta sitten sille hissille ei ole pääsyä. Vaikka Helsingissä on viimeisen 10 vuoden aikana tehty yli 600 hissiä vanhaan taloon, niin urakkaa vielä riittää. Kaupungissa on nimittäin noin 9000 porrashuonetta vähintään 3-kerroksisessa talossa, joista hissi edelleen puuttuu. Helsingissä hissihanketta suunnittelevien kannattaa ottaa ensimmäiseksi yhteyttä kaupungin hissiasiamieheen. Kun yhtiön hallitus on hänen kanssaan selvittänyt vaihtoehtoja, on asukastiedotuksen vuoro. Pidetään yhtiössä yleinen hissi-infotilaisuus tai sitten yhtiökokouksen yhteydessä pidetään hissi-infotilaisuus ja sitä kautta jaetaan niin kuin osakkaille kaikille sitten tätä tietoa, että miten tämä hanke voitaisiin toteuttaa ja mitä se suurin piirtein maksaa. Muissa kunnissa sopiva yhteyshenkilö on korjausneuvoja tai henkilö, joka käsittelee korjausavustuksia. Tärkeää on tiedostaa, että uuden asunto-osakeyhtiölain myötä hissihankinnan pelisäännöt ovat muuttumassa. Kaiken perustana on se vanha tuttu yhtiöjärjestyksen sisältämä vastikeperuste, mutta nyt siihen tulee sitten nämä kertoimet, jotka tarkoittaa sitä, että asuinhuoneiston sijaintikerroksen mukaan sitten operoimme vielä sitä kunkin huoneiston maksuosuutta. Nyt todella, niin kuin sanotaan, alakerta maksaa vähemmän ja yläkerta maksaa sitten sen pikkusen enemmän. Jotkut pelkäsivät, että kallistuu hirveästi yläkerran huoneistot, niin ei todellakaan ole, niin kuin sanotaan, tapahtunut semmoista, vaan todella oikeudenmukaisempaan suuntaan oikeusministeriö on saanut väännettyä ne, niin kuin sanotaan, perusteet nytten. Että hyvältä näyttää. Muutoksia on tulossa paitsi kustannusten jakoon, myös hissihankkeen päätöksentekoon ja kustannuksista vapautumiseen. Ja näitä on vain tietyt laissa mainitut tilanteet, ja ne liittyy siihen, että hissi toteutetaan vain osaan kiinteistöllä olevista rakennuksista tai osaan porrashuoneista.
Ja laissa on tarkoitettu sitten niin, että ne, jotka ovat nyt siinä porrashuoneessa tai siinä kiinteistössä, mihin hissi tulee, niin he myös sitten vain maksaisivat. Enemmistöpäätös on se, mitä pitää aluksi tehdä, mutta sitten tosiaan nämä, jotka joutuvat maksamaan, niin heidän äänistään pitäisi saada vielä enemmistö tämän hankkeen puolelle. Kevään yhtiökokouksissa voidaan hissipäätöksiä tehdä uusien säännösten mukaan, mutta voimaan ne tulevat vasta 1. heinäkuuta alkaen.